Maailma on uhattuna. Ja tuon uhan pystyy vain yksi ryhmä lyömään. Oi, sanoiko hän syömään? En. Sanoin lyömään. Meteori syöksyy suoraan kohti! Se huokaa jonkinlaista energiaa. En se minä ollut. Eikä. Tulossa elokuvateattereihin. Me taidettiin saada supervoimat. Ja ton takia käytän kypärää. Vaihto vaihtaa supervauhtiin. Olen purkupallo. Kohta läikkyy. Katso tassujasi. Ja nyt kömpelöön meistä ampuu tulipalloja tassuistaan. Uusi sankarirotu. Supervoimia siis on. Iskee valkokankaille. Meidän pitäisi saada uusi nimi. Miten olisi ryhmähau? Ja perään. Ihan pikkuisen enemmän. Jaiks. Miten olisi mahtipennu? Supervoimat kuuluu mulle. Mä nappaan ne yhden kerrallaan. Oi kiiveli, osaan puhua. On niin paljon sanottavaa. Tänne se. Show pystyy. Kas, kas, kas. Konttinen. Vähän muuttunut viime näkemä. No niin, pennut. Leikit on leikitty. Kun huumaat yhtä meistä, huumaat meitä kaikkia. Ryhmähau Mahti elokuva. Nyt superkoirana en saa varmaan millään unta. No olet varmaan väsyneempi kuin... Ei ole todellista. Tulossa elokuvateattereihin.